Tervehdys! Vappu lähestyy, mutta viuhka puuttuu vielä. Jos viuhkaa yhtään on, niin toivottavasti vältymme perinteiseltä vappusäältä. No, tällä kertaa säästösyistä vappua vietetään sunnuntaina, joten vaaravyöhykkeessä on ainoastaan maanantain työpäivä. Hyvä niin! Työ puhuttaa varmaan myös vappupuheissa ja ainakin julkisen alan vappujuhlijoilla mielessä lienevät työtaistelut sekä hoitajien joukkoirtisanoutuminen, että ensi viikolla uhkaava suurlakko on omituiseksi mennyt tämä retoriikka ja kielenkäyttö, sillä tavallisesti suurlakolla on Suomessa tavattu tarkoittaa sitä vuoden 1905 yleislakkoa, jonka seurauksena maahan saatiin muun muassa eduskunta. Ehkä tämä suurlakko, joka nyt siis uhkaa sulkea 10 kaupungissa koulut, päiväkodit ja kirjastot, on sitä samaa iltapäivälehtikieltä, jonka mukaan tappaja Pakkanen on tosiasiassa normaali talvikeli. Voitonpäivän lähestyessä Venäjän PR-operaatio Ukrainassa saa yhä erikoisempia muotoja. On vaikea kuvitella, kuka keksi sen neronleimauksen, että tulitetaan Kiovaa ohjuksilla juuri kun Moskovasta sinne lennähtänyt YK:n pääsihteeri on saapunut kaupunkiin. No, nähtäväksi jää, kykeneekö tämä mikkihiirijärjestö tälläkään kertaa yhtään mihinkään, kun aina sanotaan, että se YK:n edeltäjä ennen toista maailmansotaa kasassa ollut Kansainliitto oli jollain tavalla voimaton, niin pitää nyt kuitenkin muistaa, että Kansainliitolta ei mennyt kuin 2 viikkoa siitä, kun Neuvostoliitto hyökkäsi Suomeen ja talvisota syttyi, että se erotti Neuvostoliiton jäsenyydestään. Mitä tekee YK? No ei varmaan yhtään mitään. Miksi muuten vain näitä itäisen naapurimaan pakotelistoilla pyöriviä rahamiehiä kutsutaan oligarkeiksi? Onko kukaan keksinyt yhtään järkevää syytä sille, miksi esimerkiksi Donald Trump ei olisi oligarkki? Ja nyt kun toinen rahamies, maailman rikkain mies, Elon Musk, osti Twitterin, niin jännitetään tietysti sitä, että milloin Donald Trumpin tili putkahtaa takaisin Twitteriin, kun Musk ensi töikseen puhui sananvapaudesta ja sanoi muuten, tai twiittasi tietenkin, ostavansa seuraavaksi Coca-Colan ja palauttavansa kokaiinin tuotteeseen. Että semmoinen vitsailija tämä heppu. No, jääkiekon playoff-otteluissa tehtiin kaikkien aikojen yleisöennätys ja sitä on jääkiekkoväki tietysti juhlinut, mutta aika monelta on jäänyt huomaamatta se, että miksi näin. Niittäin olisiko sillä mitään tekemistä asian kanssa, että Tampereelle rakennettiin uusi melkoisen suurehko jäähalli, joka nuo yleisömäärät sitten sinne katsomoon ja lehtereille veti. Tästä saakin hyvän aiheen. Korkki TV ehdottaa, että pelataan jatkossa jääkiekon playoffit ja finaalit aina Tampereella. Niin kyllä yleisöä ja jännitystä piisaa. Nythän siellä mahdollisesti pelataan myös 2 seuraavat jääkiekon maailmanmestaruuskisat, kun ensi vuoden kisapaikka tuli auki, kun se otettiin Venäjältä pois, niin kyllähän sekin tamperelaiselta hoituu. Paitsi ei nyt ihan tähän hätään, sillä nimittäin Tampereella alkoi eilen 4 päivää kestävä vappu. Life is life. Life.